Ai niin. Katsotaan samalla, onko tässä mitään. Jaha. Mm-hmm. Oho. Mitä? Mä laitan tän kestoloton nyt sitten tähän. Joo. Mikä on burkina jotain? Miten niin? Ristisanassa. Burkina ja viiva perässä. Neljä kirjainta. Enpä tiiä. Faso. Se on Burkina Faso! Siellä on 16 miljoonaa lottovoitto 10 viikkoa lunastamatta. Jollain ei ole pikkurahasta pulaa, kun ei käy hakemassa. Jos me voitettais, niin mentäisikö Australiaan? Jos me voitettais 16 miljoonaa, niin joo. Voitais mennä. Itse sotkevat ja minä siivoan. Mitä? Täällä on jotain lottokuponkeja pitkin lattiaa. Laita kirjahyllyyn. Laita kirjahyllyyn. Hei! Me ollaan voitettu lotos. Paljon? 5 oikein. Voitto-osuus 209 markkaa. Saadaanko me pizzat? Saadaan. Mä lunastan sen, kun mä käyn kaupoilla. Hei, siellä kirjahyllyssä on yksi kuponkikaan. Aju. Katsotaan samalla, onko tässä mitään. Elämä on. Mm-hmm. Oho. Mitä? Tää on 17 viikkoa sitten tullut voitto. Miten paljon? Aika paljon. Oh, kattokaa. Jalat mahtuu suoraksi. Tilataanko jotain? Tilataan mitä vaan.